en mä tiedä niinku... Meidän pitäis kysyä religiosta. Meidän pitäis edes tätä niinku mielekkäämpää ohjelmaa, kun ei sudelta ainakaan jaksa istua vaan. No niin, siis Liisakaan ehkä nyt kerroi pitkään aikaa. Pitäisikö Normon soittaa se vanhemmin, että onko se vielä partiossa? Pitää selvittää se ja sitten tota... Järjestetään jotkut ihan sikaupeet pikkujoulut. No joo, siis kyllähän nyt pikkujouluihin pitäis kaikkeen innostuu. Mut panostetaan oikein kunnolla tänä vuonna. Joo. Nyytterit tai jotain viimeisellä kerralla. Joo, siis nyytterithän kerran aina niinku osallistuu. Jep. Mitä me muuten tänään tehdään? Me tehdään himmeleitä. Ei tehdä siis mitään basic tylsiä himmeleitä. Tää tehdään kierrätysmateriaalista, kun sanomalehti ja lankaa. Thanks. Ja tota, tää on soksia. Siinä. Ja täältä tulee sitten ohjeet. Tossa. Siinä on ohje. Kai me koristellaan nää jotenkin vielä. No siis meillä on koton himmeli ja siinä on vaan olkia. Mut ei niitä enää oikeesti koristellakaan, mut se olisi kiva, koska ennen niitä ainakin koristeltiin jollain höyhenillä ja peilinpaloilla ja kaikilla semmosilla. Miksi? No kun siis ne tehtiin silloin oljista ja tota, sit niihin laitettiin niitä koristeita, että seuraavanakin vuonna saatais satoa. Oota, kun... Mitäs mun pitää tää nyt tehdä? Siis... Mut siis niinku vähän niinku unisiahdakkoja. No voi sen näinkin ajatella. No, mut eihän ne sit ollu silloin joulukoristeita. No mut kyllä ne liittyi silloinkin jouluun, kun ne laitettiin jouluaikaa, mut niitä pidettiin silloin joskus niinku juhannukseenkin asti. Kuulisiko? Joo. Mennään katsomaan. Joo, mennään. Joku on varmaan vaan laittanut tavarat taas huonosti paikoille. Taas. Niinpä, siis eikö ihmiset oikeesti osaa laittaa niitä kunnolla? No ei tää nyt tietenkään auki. Täältä se kuuluu. Niin? Mut täällä kun näyttää kaikki pitkälti samalta. Joo. Hei, kato! Täällä on näitä höyheniä! Hei, mun viedään noit meidän himmeleihin. Niin? Meillä koristeltiin ennenkin. Oota, mä otan täällä sisään. Kuka sä oot ja miten sä teet täällä? Kenelle sä puhut? No tälle! Onks sä tonttu? Tavallaan kotitontuksi voi kutsuta. Auttelen täällä teitä aina välillä. Miten? No ei mitään auttele vai. Niin. Eilen täällä teidän kahvinkäynti valmiusti vai kävi se sitten sammuttumassa. Voi ei. Olipa ystävällis, sit ois voinut tulla iso ongelma. No mut tuu meidän kanssa askartelle himmeleitä. Niin. Hei, tiedätkö muuten jotain aarteesta? Mistä aarteesta? Siis... Kun me löydettiin semmoinen kirja, missä puhuttiin aarteesta ja sitten jostain aarnista. Aarni? Sitä en etsisi. Miksei? Mutta jos me löydetään aarni, me löydetään aarre. Tää aarni. Aarni vartioista. Jostain kuulin, että aarni olisi lohikärme. En olisi törmätä lohikärmessä metsässä. Ja se kuulemma syö kaikki, jotka tulee liian lähelle sen aarretta. No, ei meitä ainakaan tarvitse minkään prinssin pelastaa. Siis, onnistuhan se pyhän Yrjönkin. Lohikäärmeen, Yrjönkin siis hoitelee lohikäärmeen yksin. Mut... No mut etkö sä varmaan usko johonkin vanhaan tarinaan? No, joskus elämä on tarva ihmeellisempää. Häh, miten niin? Ai niin, mua taidettiin tulla hakemaan. Joo. Onko ne myös partiolaisia? Ei, ne on mun vanhemmat. No, sit mun pitää mennä piiloon. Ei se tiedä, minkälaisen reaktion aikuinen saa, kun näkee ton kerran, kun luuli tulleensa hulluksi ja kaata maito mun päälle. No, nähdään taas. Ja älkää lähtikö etsimään aarnia, luottikaa mun. Nähdään taas. Nähdään. Eiks niin, että me kuitenkin lähdetään etsiä aaretta? Tietenkin. Niinpä. Heippa! Moikka! Muistista arjahti! Aina!